Let's go there. Hyvä, moi. Hyvä, hyvä, just noin, just noin. Underhookit, underhookit ja hyvä. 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 Hyvä, sulla on hyvä underhookki sieltä. Pidä se underhookki hyvin. Sitten voit ottaa irtikin ja lyödä. Ai overi sillä oikealla kädellä. Ha? Ai overi oikealla kädellä. Hyvä. Älä kuluta itses liikaa siinä. Hyvä. Underi vaan hyvin kiinni. Pidä se just noin. Hyvä. Hyvä. Sulla on underhookit. Ei mitään. Ei mitään. Sulla on underhookit. Hyvä. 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 Ja uusi. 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 Hyvä. Suoria. Suoria. Nyt. Hyvä. Suoria. Hyvä. Hyvä. Nyt hyvä positio siitä. Älä mitään, jos kaveri pitää silleen kiinni, niin pitääkö? Ja niin, hyvä. Hyvä. Tarjo side choke. Otsalattiaa. Hyvä. Hyvä loppuun asti. Hyvä ero loppuun asti, vaan ne scramblet sitten. Hyvä. Nousee ylös kohta. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja nyt vaikka just noin, taita kättä vähän se. Hyvä yritys, Seero. Just noita lisää. Hyvä, hyvä. Nyt se on kiinni. Nyt se on kiinni. Ja sit taitat. Yes, se on siinä. Hei!